pakki pakkia, Välimäki laukoo ja laukoo tarkasti. Kaiku askelten, eli mennään päästä päähän hurjalla tempolla. Välimäki ja löytää sieltä itse vapaa paikka ja vetää tulisesti ja vetää ohi Patrikaisen, joka jälleen siellä polvillaan on. Ja näin Juuso Välimäki pistää numerot 1-3. Ilves sai arvokkaan maalin jälleen ja Juuso Välimäki tekee kauden 5. pisteensä jo ensimmäisen maalinsa tuossa, kun hän pääsee aika vapaasti nousemaan ja vetää tulisesti aivan sinne yläpeltiin. Ja tässä vielä uudelleen Välimäki pääsee tulemaan. Pelikanspelaajat odottavat ja odottavat sitä syöttöä, jota koskaan ei tule. Ja sitten tulinen komea veto aivan ylös ja sillä Ilves 2 maali johtoo jälleen. 31-vuotias, eli pikkasen kokeneempi karju on kyseessä tämä Romaan. Macelli ottaa apu yläpesään ja menikö kiekko maaliin? Ja taas tulee videotuomio. Ahtaassa tilassa painostaa Nalli ja sitä kautta Ilves iskee vastaan alivoimapelissä. Ruotsalainen vippaa ja liruttaa längistä sisään. Alivoimamaalin tekee Tampereen Ilves. Miro Nalli järjestää tämän maalin ja ruotsalainen jälleen kiittää kuikku Arttu ruotsalaisten mailasta. 2 kappaletta. Niitä maalin taustalle. Meskanen pääsee laidalla kiekkoon, yrittää viivaan Lindstén, ei tähän ehdi. Välimäki pääsee vielä tökkäämään. Roman maalin eteen Antoselle ja tasan 1-1. Jose Antonen on siinä maalin edustalla aivan vapaana ja räpsäyttää, sivaltaa siitä tämän ottelun tasoihin, kun 15 Malisen kanssa. Ilves kairaa kiekon itselleen, viivassa Välimäki, kääntömaalille, loistava ohjaus! Loistava Arttu Ruotsalaisen ohjaus! Juuso Välimäki kääntää ja ruotsalainen pistää lapaa väliin ja Ilves johtaa 3-1, kun 9-8 on toista erää pelattu. Olipa hyvä, etten tuossa sanonut, kun meinasin sanoa, että Tappara edelleen aika hyvin pitää kuitenkin tuon oman maaliedustan puhtaana, että sinne ei pääse, mutta tässä unohtuu kyllä ruotsalainen täysi. Välimäeltä aivan upea peli, pieni liike viivassa ja näkee. Voimaa ja sitten on se loppukirin paikka. Välimäki, kääntö ja ohjaus tulee, on Roman ja sitten viimeinen Rami Järventie. Vaikka Rahovina vetää kovat torjunnat, niin verkko on lopulta niin tyhjänä. Robi Järventie vie ylivoimalla Ilveksen 4-1 johtoon. 17 sekuntia jää alivoimaa jäljelle kauden 3. Kun heti kuittia yläkertaan ei anna, vaan menettää kiekon ja TPS:llä vaihto kesken, kun Ilves kontraa. Saarela, Päkkilä, taka tuli tukea tulee! Ja se takamiehen tuli tuki, se on fantastinen. Juuso Välimäki tulee, ja mitä laukauksesta juuri puhuttiin, siinä Välimäki kyllä näyttää, että boom! Peli on 3-0 Ilveksen. No nämä suoraan syötöstä tapahtuvat lämärithän ei tule poistumaan, ne on finaalia, kyllä niitä päästään. Mutta siinä on hyvä esimerkki. On niin ottanut hallinnan itselleen ja tosi hyvin liikkunut, kamppaillut, niin katsotaan miten se käy. Välimäen laukaus maalille ja irtokiekko maali sisään! Siellä on Antonen heilumassa ja nyt ei sitten mene aloituksesta. Barrett Haytonin aloituksesta kuin 6 sekuntia, mutta epäilenpä. Ilves neloskentällä hyökkäys, Välimäki löytyy viivasta siitä. Kääntää ja mikä on juuri! Miro Nalli! Ja Ilves naputtaa 3 maalia putkeen ja siirtyy ottelussa 3-2 johtoon. Miro Nalli! No ja tässä nyt noin maalit, mikä tuli tuossa ylivoimalla, maksanut pikkusen henkistä kanttia tuohon Tapparalle. Ei ollut semmoinen puristus enää tässä vaiheessa mun mielestä, kun oli siinä, he saivat... Niin mukaan ei tee, Rovi Järventie näyttää, miten se homma toimii. Ja vie Ilveksen 3 maalin karkumatkaan. Ruotsalainen eteenpäin työntää, Luostarinen, Välimäki liuuttaa ränniä pitkin, Pitkänen ei saa pidettyä. Ja jäljellä enää 20 sekuntia ja Joona Koppanen tekee lopullisen ratkaisun. Tyhjää maaliin puttaa Joona Koppanen. Ratkaisua Barrett Hayton hakea itsekin. Välimäen kautta jälleen pelataan Macellille. Sekunnit kuluvat, vielä on kuitenkin reilus 30 sekuntia jäljellä. Tiiviisti peittää KK. Lukee erittäin tilanteet, mutta siellä on. Nyt tekee Ilves sitten komean maalin. Ja onko Barrett Hayton jo lopulta pelaaja, joka kiekon liipaisee reppuun? Jos näin on, eikä osu kenenkään, niin se on tämän nuoren 20-sekunnalaisen ensimmäinen maali. Mutta katsotaan. Siitä Parikka antaa pakki pakkia. Välimäki laukoo! Ja laukoo tarkasti takakulmaan, niittaa tuon rannelaukauksen Välimäki. Ruotsalaisen aloitusvoitto, Järventie pelaa Välimäelle. Välimäki levitys loistavasti ja kapteeni Suomi! Ilves johtaa 6-5! Olipa napakka syöttö ja Emeli Suomi on lataa.
maassa. Ja Ilves jälleen maalin karkumatkalla, kun 16.46 on pelattu ottelun kolmatta erää. Bang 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 b